Terve! Niin. Mä oon hakellut tässä näitä juttuja aineksi. Nyt tulee video. Ainakin tänään. 22. Ihan tänään. Mä oon selitellyt, mä oon odottanut yötä. Saanut kaikkea hakaa. Tämä on tosi lyhyt video. Siirrän tota juttua. Niin. Tästä tulee tosi lyhyt video. Tai 6. 5. Mä vaan selittelen tässä ja haen ruokaa. Ja nukun. Niin. Nyt alkaa selittely. Mun kanavalle tulee vain näitä videoita. Kannattaa kuunnella. Minecrafti, joskus Skylanderi, Skylä. Tulee tohon alapuolelle. Mä en osaa siitä sanoa. Tulee sitäkin. Aloitetaan alusta ihan kokonaan. Ja sitä uusinta ja sitä Kiansi. Niitä tulee. Ja tätä Minecraftia ihan varma. Välillä tulee Kiansi. Niin. Ja välillä tulee tätä. Jos mulla tulee sitä, se tulee ihan nimellä se. Tämä tulee ihan mieluusti. Tätä mä teen enemmän sitä. Niin. Aika toimitaan kelloja. Ja kauan joku vanne. Mulla on kiireitä, siksi mä haluan nopeasti nämä ja tehdä. Mun pitää käydä tuolla ja täällä. Mä en jaksa pysyä tässä samalla tietokoneella istua ja mököttää. Samalla jokut ihmiset, mitkä pelaa tuntikausia ja ei saa mitään aikaiseksi. Tämä pitää rajoitettu aika. Ja mä en tee tätä pahalla teille katsojille. Tätä minkä kauan mä kuvaan näitä. Mä haluan vaan näitä 6 minuuttisia. Mä tykkään näitä 6 minuuttisia tehdä. En haittaa. Joskus voi tulla jotain 35 minua. 76 minua. Niissä voi olla äänet pois. Ja mä en puhu mitään. Ja niistä voi tulla jotain 5 sekkaa. Haluatteko tässä buskaan tämän illan? Mä tykkään näistä. Mä jään tähän ja teen se koodi. Voinko? Vastatkaa siellä kommenteissa. Mä teen silti tämän kerran. Jos siellä aletaan riahumaan siitä, mä tein huijauskoodi. Ja silti ei mitään väliä. Ihan kaikki paskaksi. Ilkeet. Zombit on ilkeet.
Saatte ihan itse vastata. Näytin siksi huijauskoodeen, mä pääsen tänne. Te teki jotain. Mä vielä jonkun 1 minuutin vielä kuvaan. Tässä on jo aika paljon matskua. Joo, semmonen. Semmosia tulee tälle kanavalle. Skulanderi, Minecrafti. Jotain Legoa. Mitä tahansa. Vanhoja mun pelejä. Mitä tahansa. En osta paljon pelejä. Joo, moikka sitten siellä katsojat. Nyt. Moi!